Hei, tässä Antti Sirkus Magentasta. Tiedossa on kolmiosainen johdatus käsillä seisontaan pohjan käsien tai muiden ruumiin osien päällä. Ensimmäisessä osassa keskitytään asioihin, jotka lentäjällä on hyvä olla hallussa ennen varsinaiseen hand-to-hand harjoitteluun siirtymistä. Lämmittely. Kannattaa lämmitellä huolellisesti. Hyviä esimerkkejä käsillä seisonta lämmittelystä löytyy vaikka meidän Sirkus Magentan jo julkaisemista käsillä seisonta treenivideoista. Linkit ilmestyy tähän videoon nyt. Näytetään lisäksi Lauran kanssa muutama parin kanssa tehtävä lämmittelyliike. Ensimmäisessä lämmitellään vähän korea ja työntäviä lihaksia ja jälkimmäisessä lämmitetään vetäviä lihaksia. Sitten kaksi erilaista parilämmittelyä. Näytetään Lauran kanssa. Ensimmäisessä lämpätään vetäviä lihaksia. Näyttää tältä. Pari tulee reppuselkään, mutta jalkoja ei saa laittaa ympärille, eikä saa myöskään käsiä laittaa ympärille. Alussa ote on tämmönen tuolta epäkkäistä. T-rex ote. Sitten mä laitan mun parin roikkumaan tuolla mun selässä. Noilemalla taaksepäin. Ja voitte tällä tavalla tallustella siellä kotonanne. Tämä on yllättävän raskasta. Molemmille. Olla tuolla kyydissä. Sitten kun ei enää jaksa roikkua tuolla tavalla, niin voidaan kerran korjata lentäjä. Ja nyt lentäjä voi suoristaa kädet. Kas näin. Nyt on helpompi pysyä kyydissä, mutta vielä edelleen aika raskasta. Tällä tavalla tallustellaan sitten ympäriinsä, kunnes pari ei enää jaksa pysyä siellä kyydissä, jonka jälkeen teet tehkää sama toisinpäin. Tämä toimii, jos te olette jotenkin samankokoisia. Meillä on ehkä vähän liikaa kokoeroa, mutta ainakin mun on hyvin vaikea nojailla taaksepäin. Ja niin edespäin. Tehkää tuota aikana ainakin yksi kierros per naama, ehkä kaksi. Sitten lämpätään työntäviä lihaksia. Tehkää tämäkin molemmin päin. Näytetään nyt tälleen Lauran tuolla alhaalla. Punnerusasento. Nyt Laura tarjoaa tuolta yhden jalan ylös ja toisen. Nyt, jos teillä ei ole kotona hirveästi tilaa, niin tämä voi tehdä myös tälleen paikallaan. Lähdetään kottikävelemään tässä paikallaan, mutta tehdään tästä jännittävämpää sillä, että mä saatan päästä aina jostain ja omasta kummasta jalasta irti tämän kävelyn aikana. Ja pari yrittää pysyä mahdollisimman tiukkana joka paikasta. Ja tallustellaan vaan menemään. Eikä päästäkö molemmista jaloista irti samaan aikaan. Saattaa herättää keskustelua. Ja niin edespäin. Tehkää tämäkin toisinpäin. Harjoituksen kesto. No, sillä, että paikat lämpenee sopivasti ja vähän lähtee hermo kiristymään, niin sit voi siirtyä eteenpäin. Seuraava harjoitus kepin kanssa. Nostetaan kädet ylös. Lähdetään työntämään kyljistä. Lähdetään katkaisemaan keppiä tähän suuntaan. Pidetään työntö ja katkaisu päällä ja lähdetään painamaan hartiakulmaa auki. Kas näin. Annetaan siinä muutama sekunnin pito, rentoudutaan ja sitten tehdään uudestaan. Näytetään sama homma toisesta kulmasta. Olisiko vaikka selvä? Yes. Nostetaan kädet ylös. Työnnetään tää kylistä. Lähdetään katkaisemaan keppiä. Huomaatte, tämä liike käänsi täältä Lauran lapoja tällä tavalla. Ja nyt sitten lähdetään painamaan hartioita auki. Kas näin. Tehdään tätä keppiharjoitusta 5-10 kertaa. Seuraava harjoitus. Tämä paljastaa, löytyykö se oikea tekniikka tuossa äskeisessä harjoituksessa. Näytetään eka ja sitten kertaa vähän lisää.
Eli pari on tuossa maassa, lantio pysyy maassa, kantapäät voi olla vaikka sen lähellä omaa takapuolta. Laura nostaa kädet ylös ja tekee samat asiat kuin äsken kepin kanssa. Ja sitten kun Laura on tehnyt nämä samat asiat, otan kiinni täältä parin ranteesta, lähden nostamaan ylöspäin. Tässä voi vaikka tehdä tämmöisiä 5 sekunnin pitoja. Ja nyt, jos siitä oikeita lihaksia ei ole saatu käyttöön, niin käy näin. Eli siinä alussa on hieman löysää ennen kuin pari lähtee nousemaan sieltä maasta. Sen huomaa kyllä hyvin selkeästi silloin, kun se onnistuu. Jos haluaa tehdä kevyemmän version, etenkin jos haluat jostain liikkeelle niin tuttu ja on vaikeuksia saada sitä lapaa hyvään vahvaan asentoon, niin sitten sen sijaan, että ottaa kiinni täältä ranteesta, voi ottaa kiinni lähempää olkapäätä. Tehkää tässä vaikka 5-5 sekunnin suoritusta. Nyt on lapat käyty läpi, seuraavaksi puhutaan vähän keskivartalosta. Pari tekee tämmöisen kuppipidon. Ja mä painan Lauraa jaloista alas. Ja koko Laura liikkuu tässä yhtenä pakettina. Näin. Nyt jos keskusta ei pysy tiukkana, lopputulos on tämä. Käsillä seisonnassa ja ehkä vielä erityisesti hand-to-handissa ainakin meille keskivartalon tuki olennaisen tärkeää. Jos keskivartalo löystyy, ja se useimmiten löystyy täältä lantion seudulta, kantapäät lähtee kautta yli, ja silloin yleensä peli on menetetty. Jos äskenen oli hurjan raskas, voit tehdä se myös hieman kevyempänä. Nyt Lauran kädet on täällä kylissä, ja taas painan täältä kantapäät maahan. Tässäkin 5 sekunnin pito, ja sitten. Kiinnittäkää huomiota siihen, että pari siellä pohjalla ei ota vauhtia siinä nousussa. Tämä on kielletty. Kuten myös noissa aikaisemmissa harjoituksissa, niin tehkää pohjat myös nämä kaikki. Ja näissä keinoissa toistomäärä, no elkä uuvuttako itseänne, ehkä 5x5 sekkaa. Otetaan tuo äskeinen kuppiasento käytäntöön seuraavassa harjoituksessa. Nyt mennään jo lähemmästä käsillä seisontaa. Laura on täällä potkunousuasemissa. Kiinnittäkää huomiota siihen, että lantio pysyy suorassa. Ja täällä nyt on sama hyvä kannatus keskivartalossa. Otan mun paria kiinni nilkasta, nostan jonkun verran ylöspäin ja ravistan. Ja pari pitää täällä keskustan tiukkana selkään lähden notkoon. Tässä sitten tehkää muutama kierros niin, että otatte myös siitä toisesta jalasta kiinni. Siinä opeteltiin pitämään keskivartaloa tiukkana, pidetään sitä tiukkana lisää. Mutta nyt otetaan myös ne lavat mukaan. Elikkä sama lähtöasento. Nyt mä nostan mun parin täältä loppuun asti ylös ja toinen jalka seuraa perässä. Nyt harjoitellaan sitten vähän spotattavana olemista. Ajatus on se, että mä kohtelen tässä Lauraa niin kuin tikkua ja vien Lauraa tasapainopisteeseen. Laura kun pitää keskivartalon tiukkana, se on mahdollista. Mutta nyt jos täältä pettäisi keskivartalon tuki, niin Laura lähtisi taipumaan. Kas näin. Ja harjoitus ei onnistu. Tuo on ensimmäinen askel. Jos lentäjä pystyy äskeisestä olemaan tiukkana tikkuna ja niin sanotusti spotattavana, voidaan tehdä tämmöinen äärimmäisempi versio. Nyt muodon pitäminen on huomattavasti haastavampaa. Voidaan nostaa täältä pari ylös. Ja vähän vetää ruotoa suoraksi. Nyt päästään pariin kaatumaan paljon pidemmälle.
nyt muodon pitäminen on huomattavasti hankalampaa. Erityisesti ylikaatuessa selkä lähtee helposti notkoon. Miltä se tuntuu? Pahalta. Erittäin hyödyllinen harjoitus. Nyt jos ranteet on hieman jäykät, tuon voi tehdä niin, että peukalot osoittaisi vähän enemmän eteenpäin, niin sitten ylikaatuessa ei ota ranteeseen. Sitten vielä toisenlainen muodonpitoharjoitus. Muodonpitoharjoitukset on hyödyllisiä siinäkin mielessä, että ideaalitilanteessa hand-to-hand-suorituksissa lentäjä pitää tiukan paketin ja kaikki tasapainon lähtee täältä pohjan käsistä. Nyt sitten lentäjä nousee itsenäisesti ylös, tarvittaessa autetaan ja vedetään eka suoreksi. Ja nyt seuraa erilaisia muodonpitoharjoituksia tälle käsillä seisijalle. Eka mä lähden täältä nyppimään mun paria ylöspäin. Pari yrittää pysyä tiukkana. Sitten mä lähden painamaan alaspäin. Ja sitten voidaan pitää pieni tauko. Tällaiset harjoitukset paljastaa yleensä niitä heikkoja lenkkejä kunkin käsillä seisontalinjassa. Tässä on muutamia vaihtoehtoja. Nyt nyppiessä ja painaessa voi käydä niin, että lähtee selkänotkolle. Voi käydä niin, että hartiakulma lähtee pettämään. Voi käydä niin, että kädet lähtee menemään koukkuun. Samalla kun teette, voitte vaikka kuvata omia suorituksia. Tai jos se, kuka tässä härnää tätä käsillä seisonta asentoa, pystyy vähän katsoa samaan aikaan, mitä siellä tapahtuu. Näytetään vielä muutama haastavampi versio tuosta äskeisestä. Näin. Eli nyt seuraa pieniä kiertoja. Näin. Nyt jos lentäjällä on pakarat, reidet ja alavatsa tiukkana, muoto palautuu kuin itsestään. Eikä Laura ei tuossa aktiivisesti oikeastaan yritä palata takaisin siihen keskelle, vaan se vartalon jännitys vie sinne keskelle. Lopuksi vielä kaikista haastavin versio, eli tuubinta. Kannattaa tuuppia sivusuunnassa. Jos käsillä sen on oikein hyvä, voi myös tuuppia mahan ja selän suuntaan, mutta se ei ole ehkä tarpeellista. Lopuksi harjoitellaan vielä turvallista epäonnistumista. Eli mitä tehdä, jos ja kun käsillä seisonta kaatuu yli. Näytetään esimerkki suoritus. Jalat kiertyy sivulta maahan ja huomasitte, että Lauran molemmat kädet pysyvät paikallaan. Normaalisti käsillä seisonta kaatuu yli. Luonnollinen reaktio on siirtää toista kättä. Se on hankalampaa silloin, kun tehdään sitä toisen ihmisen kanssa ja joku pitää sua käsistä kiinni. Kun tehdään käsillä seisonta parin kanssa, ei olla ihan siellä lattiatasossa, vaan vähän korkeammalla. Eli loppuun vielä kaatuminen kontan päältä alas. Ensimmäinen haaste on päästä ylös sinne kontan päälle. Alussa on vähän kauempana seinästä. Kun Laura pääsee tänne ylös asti, niin sitten konttaan sivuttaan kohti seinää. Kuuntelen tässä Lauran ohjeita. Siinä oli ensimmäinen harjoitus kohti hand-to-handia. Loppuun vielä loppuvoimat. Tapahtuu seuraavaa. Pari menee seinälle käsillä seisontaan. Mikäli mahdollista, ihan tälleen lähde seinää, mutta jos käsillä seisonta ei ole niin tuttu asento, voi jäädä kauemmas seinästä, mikä taas näyttää täältä. Kun heti kun pari on ylös alasin, toinen aloittaa. Eka tulee 30 kyykkyhyppyä. Näin. Kun mä oon tehnyt 30, vaihdan osia. Mä menen seinälle ja Laura tekee 30. Seuraava liike on linkkari. Niitä tulee taas 30. Mä menisin taas seinälle.
Joo, ja sitten kun Laura on ylös alasin, mä lähtisin tekemään linkkaria. Ja linkkari näyttää tältä. Viimeinen liike on selkälihasliike pystystä. Yksi pari sitten menee taas seinälle. Ja toinen tekee seuraavaa. Joita kanssa 30. Ja se oli siinä. Siinä oli liuta käsillä seisonta ja hand-to-handia tukevia harjoituksia. Seuraavalla kerralla siirrytään pariin yhteisiin harjoituksiin. Ja kolmannella kerralla itse asiaan.